Nyt meillä on ohjelmassa vähän vaikeampi jalkaharjoitus, etukyykky. Meidän pitää ottaa tämä tanko nyt tähän eteen. Pannaan se tuohon olkapäiden päälle, kyynärpäät on vähän edessä. Sama homma kuin muuten jalkakyykyssä, selkä tiukkana, leuka pystyssä. Tossa alla ja ylös. Tämä kehittää todella hyvin jalkoja, mutta myöskin samalla selkä- ja vatsalihaksia, kun joutuu pitämään tätä asentoa. Saitko kiinni? Pikkasen kyynärpäätä eteen. Noin, ja nyt alas. Ja pidä se. Vieläkin voisit vähän kyynärpäätä saada eteenpäin, niin... No just. Että joudutkin vähän eri tavalla jännittämään siellä vatsalihaksia. Joutuu, joo. Että se vartalo pysyy. Ihan eri lihakset. Ihan eri lihakset. Joo. Kyllä. Eli etu- ja takakyykkyä vuorottelemalla saa kyllä todella monipuolisesti kehitettyä koko vartalon, alaa tuon keskivartalon ja sitten jalkojen seutu. Semmoisia isoja perusliikkeitä. Erittäin isot hyvät perusliikkeet. Joo, erittäin buena.